Morjesta vaan, Nallu täällä uuden FIFA-videon parissa. Tänä päivänä katsellaan vähän kaiken näköistä FIFAssa. Tällä ei ole niin oikeastaan mitään semmoista punaista lankaa tällä videolla niin sanotusti. Ei ole mitään semmoista selkeää. Katsotaan vähän, että mitä klubissa on, miten on FUT-Champions-pelit mennyt. Kokeillaan vähän treidata tässä vielä coinsiakin ja näin poispäin. Ja kuten näette, niin HPK Pipo, legendaarinen Pipo, on tehnyt paluun pitkästä aikaa. Kesätauolla oli HPK, nyt ei ole liiga kylläkään alkanut niin hyvin. NHL tosiaan voidaan avata tässä vähän pronssipakkoa samalla kun puhutaan IRL-urheilusta, koska mulle ei tullut nyt urheilukatsauksia ja mä en vielä tälläkään hetkellä tiedä urheilukatsausten kohtaloa, koska en ole miettinyt niitä ollenkaan. Urheilukatsaus on nyt vähän jäänyt. Ja muutenkin siis mä oon oikeastaan laittanut pelkkää FIFAa tälle kanavalle, koska mä oon pelannut tätä peliä vaan ainoastaan. Ja tää on kuitenkin se kanavan ykkösjuttu. Vaikka tänne onkin aina silloin tällöin tullut niin kuin muutakin juttua, niin kyllä tää FIFA on aina ollut kuitenkin se ykkönen. Ja tätä tänne tulee nyt jatkossakin todella paljon, mutta nyt on kans ei oo tullut täällä YouTuben puolella taas niinku pakettien avauksia niin paljon. Ja syy oikeastaan siihen on se, että mä oon avannut yleisesti paketit striimin puolella. Mä nyt taas lähde mun striimiä mainostamaan sen kummemmin, koska mä oon sitä tehnyt jo viime videolla ihan tarpeeksi, mutta mä oon tykännyt todella paljon striimata nytte. Vaikka en mä sitä niinku ihan hirveästi vielä tehnyt, mutta aina kun olen tehnyt, niin on ollut todella kiva striimata. Se on hienoa, siinä pystyy livenä niin kuin kommunikoimaan katsojen kanssa. Se on vaan jotenkin niin kuin vähän sulavampaa ehkä. Videomuodossa tää on aina tälläin. Nyt mä toki kuvaan tätä tässä nyt sunnuntaina, tää video tulee sunnuntaina, mutta yleensä mä kuvaan näitä videoita etukäteen ja siinä ei ole ehkä sitten sitä samaa kommunikaatiomahdollisuutta. Niin sekin on aina ehkä vähän hankalampi, mutta olen tykännyt todella paljon kyllä striimata tuolla Twitchin puolella. Isosti on porukkaakin sinne valunut, mutta ei tosiaan siitä striimaamisestakaan sen enempää. Mutta niin, mun piti urheilutuloksista puhua. Niin tosiaan NHL on alkanut, liiga on alkanut, HPK:lla ei tosiaan kauhean hyvin. Ilves, niillä alkoi todella huonosti, mutta nyt ne on vaihtu valmentaja ja heti on ottanut vissiin 2 voittoa 2 ottelusta uuden valmentajan kanssa. Niin ihan hyvä homma, koska Ilves on kuitenkin hyvä joukkue ja mä toivon, että ne menestyy tällä kaudella. IFK on aloittunut todella huonosti materiaaliin nähden. Pelikaans on ollut ihan hyvä, Kärpät on ollut tuttu ja turvallinen. Ehkä ei niin hyvä, mitä voi odottaa, mutta kuitenkin Tappara on ollut todella hyvä. Siinä ainakin pari poimintaa liigan puolelta. NHLkin tosiaan nyt sitten alkoi. Jotkut joukkueet on pelannut 1 peli, jotkut 2, jotkut 3. Ja Vegas on aloittanut hyvin, se on hyvä homma. Mitäs muita? Florida, 1 voitto, 1 häviö. Molemmat pelit Tampa Baytä vastaan. Parkkovia on vielä aloittanut ihan niin hyvin. Ahokaan ei ole vissiin päässyt vielä pisteille. Laineella on 2 syöttöä ja ainakin mitä on katsonut vähän noita Winnipegin pelikoosteita, niin Laine näyttää nyt niin kuin eri pelaajalta. Kaveri oikeasti tekee niin kuin duunia siellä. Se ei vaan niin kuin hiihtele siellä hissun kissun edestakaisin, vaan se oikeasti nyt näyttää niin kuin siltä, että se tekisi töitä. Mikä on todella hyvä homma, se tietää vaan sitä, että tuloksiakin tulee kyllä ennen myöhään, koska se ennen pitkään, kova työnteko yleensä tuottaa tulosta, ja toivottavasti Lainellakin alkaa nämä maalihannat aukeamaan, koska sekin on niin kuin oikeasti hyvä pelaaja, ei siinä. Se vaan täytyy jaksaa tehdä sitä duunia siellä kentällä, ainakin toistaiseksi on nyt 2 pelissä tehnyt. Winnipegin joukkueen muuten sitä taas on aika mielenkiintoinen, koska Dustin Byfuglien muun muassa, sen kohtalosta ei vieläkään tiedä, että mikä se homma oikein on sillä, kun ei vaan kuulu. Ei kuulu mitään päätöstä, ei ole niinku mitään tietoa, että mikä niinku juttu tässä on, minkä takia Byfuglien ei pelaa, se on joku henkilökohtainen syy. Mutta toivottavasti sekin tulee vielä takaisin pelaamaan, se on kuitenkin hyvä pelaaja. Ja mitäs muita, Ville Heinola on aloittanut hyvin Jetsissä. Sitten Rantanen aloittanut taas todella hyvin kauden. Se on kyllä ihan selvästi peli päällä. Teräväinen on ollut hyvä, Haula on ollut hyvä. Rask on ollut taas hyvä. Heiskanen on ollut hyvä. Kyllä taas niinku suomalaisia pelailee hyvin, mutta itse ainakin Parkkovi ja Aho, niin odotin niiltä ehkä vähän räjähtävämpää starttia, mutta
eiköhän niilläkin lähde, on kuitenkin sen verran hyviä pelaajia. Jalkapallon puolella sitten taas Barcelona. Vähän niin ja näin alkukausi, että tota, Champions Leagueassa otettiin onneksi nyt voitto. Voitto tota noin niin, mikäs joukkue se oli, Inter. Joo, Interia vastaan voitettiin onneksi. Messi taas siellä auttoi hyvin. Ei se nyt ollut pelkästään Messin asioita, siis oikeasti Marc-André ter Stegen, siinä on ihan uskomatona ja sekä Fifassa että oikeassa elämässä se on ihan älytö. Täytyy kyllä olla kiitollinen, että meiltä löytyy sen tason veska maalilta, ilman sitä oltaisiin kyllä hukassa. Ja tota, Liverpool edelleen tuttu ja turvallinen, edelleen todella hyvä. Kaato Leicesterin 2-1 James Milneriltä 95 minuutin pilkkumaali, jotta ne sai voiton siitä ottelusta. Muuten jalkapallomaailmassa ei ole mitään sen kummempaa tapahtunut. Champions Leaguea pelataan sitten taas seuraavaksi vasta niin kuin 2 viikon päästä, että tässä on pieni tauko. Ja tota, itselläkin on tulossa syysloma tuossa aika pian. Ensi viikon jälkeen alkaa syysloma, niin syyslomalla veikkaan, että tulee kans striimejä aika paljon. Mä yritän kyllä tehdä sillä, että ne striimit ei sinänsä haittaisi niin kuin tätä YouTubea, koska tää on kuitenkin edelleen se ykkösjuttu. Toi striimaaminen nyt on vaan niin kuin tullut lisänä tohon, mutta se striimaaminen kyllä vie kans aikaa, koska tota noin, niin mäkin kuitenkin striimaan aina sen 2-4 tuntia, on ollut yleensä noin striimien kestot, niin se vie aikaa, mutta yritän kyllä aina saada tänne YouTubeenkin sisältöä luotua. Joo, eiköhän tässä on tullut tarpeeksi bronssipaketteja. Voitais nyt vähän katsoa tota, niin tosiaan Foot Champions-tilannetta. Ja niin, EA tota noin, niin ei ilmeisesti, tää on nyt vaan huhu. Tää ei ole varmaa tietoa. Toistaan, tämä ei ole varmaa tietoa, tää on vaan huhu. Mutta ilmeisesti tässä Fifassa ei ole tulossa liikaa SBC:itä enää. Tää on tosiaan vaan huhu, sitä ei tiedä vielä. Mut aika harmillinen päätös, koska ainakin itse olen tykännyt liikaa SBC:istä, mutta ilmeisesti niitä ei ole tulossa enää. Tässä on mun tän hetken tiimi. Mä en oo täällä pelannut yhtään peliä, koska mä en totta voin halua vetää 3 ja 7 kemillä, kun nää on ne pelaajat, ketä mä haluan tähän tiimiin. Näillä pelaajilla mä haluan mennä pelaamaan, mutta mä en saa parempaa kemiaa kuin että Vinicius, Rusilan ja Lenglet on 7 kemillä. Niin se on vähän harminen tilanne, kun mä en halua niinku tiputtaa näistä äijistä ketään. Tää on niin, ne on kaikki niin huikeita pelaajia. Miten mä pelasin tätä in-game, niin Fernandinho ja Gini pohjalla, varmaan 4-2-3-1 formassa, sitten Vinicius ja Salah laidoilla, Jesus käminä ja pukki kärjessä. Sillä lailla mä tätä peluuttaisin. Mutta kun mä en saa tätä tuota, niin paremmalle kemialle näillä linkeillä. Jos mä päkkäisin vaikka Ferrant Mendin, ai niin, en mä oo tätäkään näyttänyt, Rusilon. Päkättiin tää striimissä 2 pelaajan paketista untradeable korttina. Meinas unohtui ihan täysin. Tosiaan, semmonenkin tuli päkättyä. Ruffiar on ollut todella hyvä, olen tykännyt tästä kortista, mutta jos mä päkkäisin ter Stegen, niin se olisi kyllä ihan loistava lisäys maalin suulle. Gini on ollut hyvä, ei sitä sen enempää. Salah on ollut hyvä, mutta taas ehkä voisi vähän enemmän odottaa siltäkin. Ja tää Vinicius, tästä mä oon tykännyt todella paljon. Tää on ihan pirun hyvä kortti tässä pelissä. Olen kyllä tykännyt, todella hyvä. Vaihtopenkiltä löytyy näitä kavereita. Arturi totta kai se menis tohon, se sais Viniciukselle ja Lengletille full chemistryn. Joo, mä tiedän sen, mutta kun Artur ei vaan ole CDM:nä niin hyvä kuin Fernandinho, niin se on ainoa ongelma. Et muutenhan mä pistäisin Arturin tohon totta kai, mutta Fernandinho vaan on parempi CDM:nä. Ja tota noin, niin muuta päivityksiä tiimin ei oo sitten tullut. Ei olla päkätty mitään sen kummempaa striimeissä. Mutta tota joo, en tiedä menenkö tuolla tiimillä vielä peleihin. Ja tosiaan kun tää video tulee live, niin mä olen luultavasti tällä hetkellä striimaamassa Twitchin puolella. Ainakin pitäis olla. Rankki Foot Championsissa on tällä hetkellä kulutta 3, kun tätä videota kuvaan. Tosiaan 14 voittoa, 7 peliä olisi vielä pelattavana, eli mun rekordi on tällä hetkellä 14-9. Ihan hyvä. Mä oon 2 peliä hävinnyt tässä Weekendliigassa pilkuilla. Mä en oo hyvä pilkuilla, en tosiaankaan. Ne on niin tällä hetkellä iso ongelma mulle, mutta kuitenkin sain kulta 3, se oli mun tavoite tähän VL:ään. Tai on ehkä enemmäksi Silver 1, mutta tavoite on saavutettu. Yritän striimissä tuon kulta 2 vielä päästä, pitää 7 pelistä voittaa 3, joten ei ole missään nimessä mahdoton. Kulta 1 pitäisi voittaa 6 peliä 7, se taas sitten kuulostaa aika mahdottomalta. Mutta en tiedä,
En tiedä miten ne tulee käymään sitten striimissä selviä. Ja tota noin niin... Objektiiveja ei ole tullut mitään uusia sen kummempia. Näitä on tullut tehtyä tuossa samalla kun on pelailtu. Ja tota SPC:itä, niin mennään katsomaan tännekin puolelle. Once Watch Promise tuli. En tule tekemään sitä, en tarvitse. Tästä National Prideista mä olen tehnyt nämä kaikki kolme. Nämä kaikki paketit on avattu striimissä. Ei ole tullut mitään hyviä nostoja, mutta striimissä pakettiin jostain paketista Trent Alexander-Arnold. Myy 27 tonne. Mä pistin sen myyntiin, koska Bellerin on ollut niin hyvä. Ja tämä SPC olisi vielä tehtävissä, mutta mä tarvitsisin lojalttia näille kaikille pelaajille, että tämän saisi tehtyä. Niin ehkä mä tulen jossain kohtaa tekemään ton lojalti glitchin, ostan vaan nämä pelaajat ja teen tämän 150 koon paketin kuitenkin. Ja sit vielä oliko se 13 tonnia coinsia, niin 13 tonnia coinsia, niin mä veikkaan, että mä tulen vaan ostamaan nuo pelaajat ja tekemään lojalti glitchin jossain kohtaa. En tiedä, että koska, mutta mä veikkaan, että tääkin paketti avautuu striimin puolella. Paljon mahdollista kyllä. Muita SPC:itä ei sitten oikeastaan olekaan tullut. Joo, ei. Ei sen kummempaa SPC-osiossa. Mutta joo, en mä tiedä, onks tässä nyt sen enempää. Mä oon vähän taas treidannut, en tiedä, onks toi mun transfer profit, se on 850 tonnia. Ja tota noin, niin se on ihan ok, mutta kyllä pikkuhiljaa pitäisi päästä tuonne miljoonankin puolelle. Ei pitäisi olla mitenkään mahdottomuus. Mä en tota noin, ole avannut nyt coinsella pakkoja, enkä tulekaan avaamaan, siinä ei ole mitään järkeä. Vaikka tämä onkin First Honor RTG, ne vaan ei ole ollut hyviä sijoituksia. Drafteja mä olen pelannut jonkin verran edelleen, koska tämä oli ihan hauskaa oikeasti pelata. En ole yhtään vielä voittanut, mutta vissiin kaksi kertaa on päässyt finaaliin asti. Toinen oli ihan hauskaa homma ja veikkaan, että tulen sitä striimeissä jatkossakin tekemään. Ja joo, miten mä oon treidannut? Edelleen oikeastaan tuo sama. Squad fitnessia ja sitten sain maksimini snaippaamista. Siinä se oikeastaan on. Mutta ei siinä. Tää oli vaan niinku tämmönen katsausvideo, mitä kaikkea tässä on nyt tapahtunut, koska mä oon tosiaan striimeissä puhunut ja puhunut niinku just IRL-urheilusta ja pelannut pelejä, tehnyt SPC:itä. Mä oon tehnyt striimissä niin paljon kaiken näköistä, että ei ole videolla välttämättä tullut niistä asioista mainittua, mutta nyt pitäisi olla taas tällä videopuolellakin aika lailla kaikki selvillä, mitä on tapahtunut tässä. Joo, ei siinä. Tosiaan, tänään varmaan striimi on jo ehkä käynnissä, en tiedä, luulisi olevan, mutta ei mulla tällä kertaa sen enempää. Huomenna sitten varmaan, huomisella videolla varmaankin käydään lävitse mun Food Champions-ränkki ja vähän arvostellaan tuota tiimiä. Mutta siihen asti se olisi mun puolesta. Morjes!